Siivoat sä sit ite? En varmasti. Okei, lähtettäisikö käymään vaikka kylällä? Millä? No autolla tietenkin. Okei. Moi. Hei. Kävisikäs vertuisi teille nyt ainakin täksi päiväksi. Joo. Milloin haet sen? Illalla. Rau. Selvä. Tuupas Veeti. Ja missä ollaan kaikki lelut? Kyllä. Hieno peili. Kiitti. Siivoat sä sit ite? En varmasti. Okei, lähtettäisikö käymään vaikka kylällä? Millä? No autolla tietenkin. Okei. Miksi täällä on näin paljon väkeä? Siksi vaan. Katsos, tuolla on poitsut ja tuolla on mun parhaat kavit, kun monkaan mennään tänne. Okei. Moi! Moi! Moikka! Au! Mitäs teillä? Ihan hyvä ainakin vielä tässä. Hyviähän tässä. Juteltiin kaikenlaisia. Just. Aitteko mennä poitsujen kanssa? Ei kiinnosta. Niin, noita ei kiinnosta. Tuu mun kanssa. Vahtikaa tätä pikkusta. No joo, okei. Moi, poits. Hello, baby. Moi. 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 Moikka. Moi. Hyviähän tässä. Ajateltiin just, että mitä tässä on sitten ajateltu. Mennäänkö johonkin kauppaan vähän? Niin, vähän kaikenlaisia mietittiin. Okei. No mutta mulla on ainakin semmoinen pikkuinen poika, jota mun pitää hoitaa. Olette poikia. Joo niin ollaan. Ollaan vai? Ootte. Älä ajattelekaan, mä en ainakaan rupea vahtijaksi. Moi muuten, kuka sä oot? Manus täällä. Wow. Mitä sanoit? En mitään, mä oon Pinkki. Hieno nimi. Totta kai. Älä nyt Roosa. No mut, oisko sitä kivempaakin tutustua? Mikäs toi sun nimi on? Tassu. Hieno nimi kanssa. Tosi komee. Sopisit varmaan hyvin Pinkille. Me ollaan Pinkin kanssa. Maailman hienoin pari. No mutta, mennäisikö joku kerta vaikka kävelylle? Hei, pitää nyt mennä! Oi, moikka kaikki! Meidän pitää nyt mennä. Tule. Kuuntele sydämesi ääntä. Mä rakastan Tinosia. Niin, et sä voi jättää sitä. Kyllä voit. Sano jotenkin nätisti. Odota. Ei se. Kenen kanssa sä juttelit? En kenenkään kaa. Mennään kotiin.